parafiini! Itse morra impulssissa, hän juonut kusta. Mitä hän uskoi olevan parafiini? Hän oli voimakkaasti sairas, hän kuoli. Kupin ei ollut parafiinia. Pyhissä teksteissä oli bileä kyskyjä. Viha ja märrytä, morhain säteily. Ihmisiltä sai ukosin pilku ja valo. Ja on ollut vastaavuusmetä aivohalvauksia. Salama pois taivalta ja paljasta heidän työhön. Talo katoaa tai joku keitä munaa. Hävitäminen tai mukavuus tai mitä sitä, jos siltä arvoaa. Hän sitten riisui hänen alastomaksi, heitti hänen lähtialle ja katoi parafiinia hänen päähänsä.